No ei mennyt editä. Muuri takana, muuri takana. Heikko, heikko. Yks enää. Joo, be advised, UAV is exiting the AO. Sinä ylätasanteella sitten. Ja kakski. Hei tuolla vittu. Nice. Dead. Ne hyppäs kaikki. Yks on downis. Mi vittu ne hyppäs? Se on me vastaan ne. Downis taas. Kuka muuta selfie sulla on homma? Osuin muutama kuni pää. Ylhäällä, ylhäällä. Se on heikko, se on heikko. Tuleeko? En mä tii. Tulee. Hyvä! Oi! Pitäisikö ottaa läpäällä? Tuu tänne nyt helppaa mua. Wee! Wee! Dead. Down it. Dead. Ampukaa, se on heikko se kuski. No ei vittu, saa joku päältä taas. Eetu, tee jotain. Vittu kun vapahti tuolla autossa. Ai siellä on vihujakin vittu. Dead. Aika nopeesti tää meni vittu. Vittu jes, eiks ku? Vittu Eetu auto, vittu jes! Target area marked. You're cleared out. Copy that. Phoenix 23 is on station. Strike inbound. Oh hei, mä sain yhden downin tuota. Downissa. Eli vasemmalla. Se on joku vihollinen jossain siinä. No niin, sä saat siltä. Sä saat siltä. Vittu. Siinä on suoraan edessä downissa, siellä on toinen vielä elossa. Ei vittu, mulla loppu nyt amma. Need mid-cal rounds. Dead. Saatte revattua, ei. Joo, saatte. Täs. Mulla on jo. Ruu. Oi, Samuli hoiti. Ei vittu, ei oo todellista.